No niin, elikkäs lähdetään nyt siitä liikenteeseen, että moro, mä oon Niko, a.k.a. Verniorion, ja mä teen musaa internetissä aina vapaa-ajalla. Että se nyt on semmonen, mistä ihmiset nyt tunnistaa mut ja tietää mut. Niin lähdetään nyt vähän purkaa. Elikkä pointtina tälle videolle on siis esitellä taas mun setuppi tälle vuodelle. Se on vähän muuttunut tässä nyt puolen vuoden aikana, aika reilustikin itse asiassa. Niin lähdetään purkaan sitä ja samalla disclaimer nyt tähän väliin saman tien, että mitään mitä mulla tässä setupissa on, mitään näitä ei ole mitenkään tarpeellista siihen, että sä aloitat tekemään musiikkia tai että sä alat tekemään minkäänlaista musiikillista journeyä oman elämässä kanssa, niin mikään ei ole pakollista. Nämä asiat mä oon hommannut sitä varten, että ne helpottaa mun elämää, mutta nämä asiat, mitkä mulla helpottaa, ei saata eikä sulla helpottaa. Niin tää on enemmänkin vaan esittelyä siitä, että mitä mä käytän mun tuotannossa. Ja vähän annan vinkkiä siitä ja vähän niin kuin taustatietoa, että mistä mä oon sen hankkinut vuosien varrella, koska näitä kaikkia juttuja, mitä mun pöydällä tällä hetkellä on, niin mä en ole missään päivässä hankkinut. Et mä oon kumminkin tehnyt tätä vuodesta 2018 asti ja silloin mulla oli ainoastaan äänikortti ja kuulokkeet ja kitara ja piuha. Niin se oli se, millä mä aloitin kaiken tän tuotannon ja muun. Joo, se on vähän evolvannut, niin lähdetään liikkeelle. Esimerkkinä näppäimistö. Lähdetään näistä perusjutuista eka. Mä tykkään mekaanisista näppäimistä, koska mä oon pelaaja. Kuka arvaisi mun ulkonäöstä, että mä olisin pelaaja. Mutta joo, mä tykkään PC:llä pelailla paljon ja mä sillä oon ostanut just semmoinen PC, että mä pystyn tekemään musiikkia ja pelaamaan samaan aikaan kuin samalla koneella. Mutta joo, näppäimistö on Ajas, mikäs vittu tää oli, AK820, se perusversio, ei Pro-malli. Mä oon tehnyt tän teippimodin, siitä video varmaan tässä jossain taustalla pyörii. Kun mä sen tape-modasin, aika helppo ja nopea modi. Ja kuunnellaan äänet vielä kaikille teille keyboard-ihmisille, koska ihmiset tulee niin kysyä, että miltä sun näppäimistö kuulostaa. Niin äänet tulee tässä jossain seuraavassa klipissä, niin kuin nyt. Elikkä semmoitteet äänet löytyy näppäimistä, ei mikään paras mahdollinen, mutta ei mikään paskinkaan. Näppäimistössä mä maksoin jossain kohtaa se joku 30, että sillä pääsee jo aika hyvin alkuun. Piiränä mulla toimii Logitech MX Masters kopio Kiinasta, toimii ihan hyvin. Ainoa minkä takia mä olisin MX Mastersin tarvinnut, niin oli toi sivurulla ja mä sain sen Kiinasta, joten sillä nyt mennään. Mikkinä mulla toimii Aston Microphonesin Elementti. Todella hyvä mikrofoni hintasekseen ja it gets the job done, joten niin kuin, what can you say? Mikkitelineenä mulla on joku Thomanin halvin mahdollinen mikkiteline, varmaan joku ehkä 20-30 luokkaa, eikä tämmönen hempulahan se on. Sitten päästään mun MIDI-kiippariin, eli mulla on Native Instrumentsin Complete Control S61. Mun main workhorsena mulla oli yhdessä kohtaa toi semmonen pienempi 25 keyssin ekstrana tähän päälle, mutta mä tajusin, että ei mulla mitään käyttötarkoitusta kahdelle MIDI-kiipparille, kun mä pystyn kaikki hoitaan tällä Native Instrumentsilla. Tästä vähän backstorya sen verran, että 2020 mä olin töissä Musa Cornerissa Tampereella ja siellä on Tom oli töissä
niin hän sitten, meillä oli puhe MIDI-kiippareista ja musiikin tuotosta ja muusta, ja mä sitten sanoin, että mä tarvitsin 61 kiisisen kiipparin, ja olin ostamassa siis Novationin jonkun 61 kiisisen, niin Tom sieltä tuli ja oli silleen, että hetkinen, että mulla saattaa olla Native Instrumentsi käyttämättä, että mä voin tuoda se jossain kohtaa, niin testaa, että kaikki toimii ja tehdä vaikka kaupat siitä, niin tehtiin sitten sain hyvän diilin tässä 150 mä tässä maksoin ja toiminut todella hyvin tähänkin päivään mennessä. En tuu vaihtaa, ellei tää mene paskaksi jostain syystä. Sitten päästään mun PCC. Tässä jossain on spec sheetti siitä, en rupea sen enempää sanoa, mutta HP Omen 16-tuumainen toimii oikein hyvin, ei mitään valittamista, että kaikki toimii mikä kuuluukin ja hyvä pelaamiseen myös, joka on plussaa. Sitten mulla on äänikorttina, mulla on Audientin Evo 4 ja sen mä ostin kanssa Musa Corner aikaan 2020 ja tähän päivään mennessä toimin oikein hyvin. Siinä on siis tommonen ominaisuus, että pystyy automaattisesti säätää sun gainitasot oikeaksi, kun sä vaan soittelet siihen tai laulat siihen. Mun ei oo sitä tarvinnut käyttää, koska mä tykkään tehdä vanhanaikaisesti näprätä kaikki oikeet jutut ja tasot sinne. Mutta oikein hyvin toimii. Yleisesti kun mä äänitän omaa prokkista, niin mulla on mikki kiinni siinä ja sitten mulla on myös kitara menee yhden kaapelin kautta, mutta välillä kun mulla on frendi käymässä ja me tehdään meidän omaa 2 ihmisen projektia, niin silloin mulla tarvii olla 2 inputtia niin kuin bassolle ja kitaralle oma. Kun me soitellaan monesti 2 ja ideoidaan sillain, niin tuolla pystyy tekemään kaikki hyvin. No seuraavaksi sitten päästään mun studiomonitoreihin. Ne on muuttunut tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Mä käytin hetken aikaa Focal Audion Alpha 50. Todella hyvät studiomonitorit, mutta jouduin luopumaan niistä. Ne oli siis mulla vaan lainassa ja testissä en sitten painanut liipasinta, että olisin ostanut ne. Niin päädyin takaisin näihin vanhoihin, eli Presonus Eris EE5 on mulla nyt tänne studiomonitoreina. Todella hyvät monitorit, tarvii kyllä bassoa lisää, että luultavammin tarvitsisi ostaa suppari erikseen niille kun miksaa niin kuin ilman kuulokkeita, niin kuulisi bassotaajuudet paremmin. Ja sitten päästään mun monitoriin tai näyttöön. Se on Panasonicin infonäyttö itse asiassa. Tää on hauska, missä tääkin on tullut mulle. Mä olin töissä AV-asentajana ja siellä oli purkukohde, missä oli infonäyttö ja nää oli menossa siis roskiin. Niin mä katsoin niistä parhaimman ja nappasin itelleni että ne olisi muuten mennyt roskiin. Niin se nyt on tossa mulla. Mulla on ollut 32 tuumaa, 2K-näyttö, 32 tuumaa, niin sillä pärjää aika hyvin. Että ei se mikään pelinäyttö ole, että ei siinä hertsit on ihan 60 hertsiä, että ei sillä niin kun peleissä kauhean pitkälle pötki. Mutta tälleen studio käytössä ihan ok ja pelaamiseenkin aina vähän väliä ihan fine. Ja sitten mitäs muuta mulla tässä nyt on? No itse asiassa mulla on toi mun dokki. Se on ihan Lenovo ThinkPadin universaali USB-dokki. Halvinta paskaa mitä maapäällään kantaa. Paljon ongelmia olla päivityksien kanssa ja muuta en voi suositella, mutta mulla nyt se on tossa, niin mä nyt elän sen kanssa. Ihan hyvin se toimii silloin kun se tykkää toimia, mutta päivityksien kanssa se on vähän ollut hankalaa kun se ei ole välillä tukenut mun PC:tä ja muuta. Mutta studio on pääosin tässä. Tässä on nyt vähän jotain videopätkää tulee vielä että miltä nämä näyttää niin käytännössä ja miten homma toimii. Mä teen erikseen vielä videon joko suomeksi tai englanniksi, miten ihmiset haluaa. Mä yritän tähän saada englanninkieliset tekstitykset jossain kohtaa väännettyä. Mutta että jos ihmiset haluaa nähdä niitä, miten tuottaa musiikkia niin kuin pääosissa alusta loppuun. Mulla on pari videoa niitä jo tullut, mutta pitää tehdä vähän lisää noista. Varsinkin tuon uuden levyn biiseistä. Mulla on niin paljon kaikkia miksausjuttuja, mitä mä oon tehnyt sinne erikoista verrattuna muihin miksauksiin. Niin voisin tehdä niistä ihan in-depth syvennysvideon, että miten tietyt biisit on syntynyt. Pistäkää biisiehdotuksia alle uudelta levyltä, että mistä haluaisitte nähdä semmoista syvempää näyttöä, että miten mä oon siellä miksannut ja masteroinut ja jne. Tai ei tässä niinku mitään muuta. Me palaillaan asiaan ja
nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!